mielestä? Kyllä, joo. Eihän tää toimi, jos ihmiset jättää tehtävänsä tekemättä. Miten se ei toimi? Siis ne jaetaan vaan ne työtehtävät tietenkin muille. Ja yksi ihminen... Mä vastaan tähän. Joo, ja aina on pois. On aina syytä, että... Osastonjohtaja Paula. No rekrytointifirmasta Sirpa Lautala, hei. Hyvää päivää. Kuule, mä soittasin tämmöisestä asiasta, kun meille on hakenut tämmönen Maija Meikäläinen töihin. Maija Meikäläinen? Joo, ja hän mainitsi, että hän on ollut viimeiseksi teillä töissä. Niin pystyisit sä suosittelemaan häntä meille töihin? Ehdottomasti. Hän oli hirveän hyvä työntekijä. Me ollaan tässä just mietitty, ollaan palaverissa ja mietitään, että kuinka harmillista, että Maija meiltä nyt sitten niin päätti lähteä. Että oltais kyllä todella mielellämme hänet täällä vielä pidetty. Ei ollut mitään ongelmia hänen suhteensa sitten? Ei mitään ongelmia. Että tosi reipas ja mukava työntekijä. No kiitos, tämä kyllä riittää sitten minulle, että oikein hyvää työpäivän jatkoa. Hyvä, kiitos samoin. Kiitos, hei. Joo. Se oli tämmöisestä vuokravälitysfirmasta, niin Maija Meikäläinen on hakenut sieltä töitä, niin kyllä mä suosittelin kyllä häntä, että oli niin hyvä työntekijä, että tosi harmi, että hän lähti. Hyvä, onnea heille. Joo. No mutta jatketaanko me nyt tästä aiheesta? Olisiko sinulla jotakin nyt sanomista? Mulla on ihan pakko kyllä nyt lähteä tuonne töihin. Joo, kello onkin. No tässä kävi nyt sitten asiakas tulosta 10 minuutin sisällä. Ei nyt sitten ehditty ollenkaan nyt tätä asiaa, niin mä katson täältä mun kalenterista, niin katsotaan heti ensi viikolle sitten uusi aika. Kuka hoitaa Maijan hommat? Voitte hoitaa ne nyt sitten siihen asti, että saadaan joku tulemaan. Ja pitää sitten hoitaa se Kiitos. Minunkin pitää tästä rientää jo seuraavaan kokoukseen.